aurinko paistaa ja elämä hymyilee ja me olemme nyt lähdössä Landrekeille. Oriin sperman kerääminen ja käsittely on eläintautilain nojalla luvanvaraista toimintaa. Aluehallintavirasto tarkastaa ja hyväksyy sperman keräysaseman. Moi, me ollaan nyt täällä Pirkkalassa. Se on tossa noin se Pirkkala tässä näin. Tää on straight outta Compton, fuck the police. Yo, syöpä kohtaus. Skrrp. Siinä se nyt on. Täällä mennään. Hui vittu, mikä vittu kärpänen täällä on? Miten noita lyödään? One by one me äsken niinku, tiiäksä, arveltiin, että paljon eessä hinta on täällä. Arveltiin euro 25, euro 30, katsotaan onko kukaan oikeassa. Ja jos joku on, niin se on yli Uberi chilli, tiiäksä. Ei voi hinta. Tossa. Euro 20. Euro 20. Kuka voitti? Kuka peikkasi euro 20? Antti voitti. Ai Obama. Moi. Tuutko sä huomenna ketamiiniövereille? Mä tunttailtiin tuolla noin, tuolla on tämmöset vittumoiset tämmöset hyppykolot. Se ei nyt ei näytä tässä niin pahalta. Me vittu tiputettiin toinen ES. Sinne tippui ES ja se meni rikki. Mun toinen ES jäi sinne. Voi. Messuhalli haisi ihan pelkälle akselle ja sitten niitä purkinoita oli siellä kun täällä suihkuussa ja vaikka missä. Damn. Veikeen väristä. En halus flexaa, mutta tää on nyt kolme striiki, kun ei kysytä papereita. Kaksi kertaa tupakkakaupassa ja nyt ED-kaupassa. Aijat, tuolla on lupu, mut mulla on ihmispelko, niin mä en uskalla puhua sille. Siinä on vittu lupu kelakkaa, vittu oikee lupu, IRL lupu. Vittu jätkät. Vittu täällä on vittu EdSpeaks Landrekeillä. Moi EdSpeaks. Voitko sä kertoa, paljonko Kela maksaa sulle? About joku 350 kuukaudelta. Okay, mitä tukia siinä on? Vammaistuki ja sitten se työttömyyskorvaus. Paljonko Kela maksaa one by one? One by one. Kela maksaa 98 euroa. Okay. Lapsilisä. Siellä on muitakin jonneja. Muutama Jonne. Me mennään etsimään Nemo. Where Nemo at doe? Missä se on? Missä se Nemo on? Tässä on mun ES-juomisvlogi. ES maistuu hyvältä. Pissa. Tää ottaa kuvia. Paljonko Kela maksaa one by one? Liian vähän. Onks sulla, voiko sä kääntää sen toisen puolelle, ettei mene mainokset? saatko sä Kelalta kehitys, tai mitä se on vammaistukee? No saan Kelalta vammaista. Tiedätkö, että tää voi käydä kaksinkerroin, jos näin. Se nyrkitään tästä välistä. Voi jumala! Tää toimii sillä tavalla. Mä oon ihmettynyt, että siinä ei ole vielä reikää. Mistä sä sen tiedät? Eikä se oo kauhean tahmasen oloinen myöskään. Älä huolta. Onko se käynyt pesussa? Kävi pesussa just eilen, tiedätkö? Ja äiti pesi. Äiti pesi. Hyvä sali. Hei Lupu. Lupu. Onko sä tilannut EdSpeaks? En oo. Kannattais tilaa nopee. Aha. Kui. Asia on sitten just näin. Meillä kävi äsken silleen, että tämmönen matkustajan puolen lerputin tippu. Sitten mä kävin lähteä hakemaan tuolta Motonetista uusia ruuveja. Mut mä hukkasin sen ruuvin, mikä siitä tippui. Ja sitten mä otin niinku tästä toisen ruuvin, kun sieltä puuttui se toinen ruuvi sinne sisälle, että mä löytäisin saman kokoisen. Mut sit mä tiputin senkin ruuvin ja se hukkui sinne sisälle. Niin sitten mä kävin vaan ottaa summanmutkassa ja ne sopii täydellisesti. Ilmasta pizzaa. Mä olisin halunnut sitä toista, mut sit kaikki meni mua ohi. Four cheese. Four cheese. Tästä on tämmöisestä quality contentia.
Mut tosiaan, jos täältä löytyy kynelitaitureita, niin aletaan tosiaan kohta puolella ottaa nimiä ylös. Meidän yksi vastaan yksi CSK-turnaukseen ja voittajalle on luvassa hienot mindfreet. Mitkä fiilikset, kun voitit totikseen? Moi Ilonen. Voitko sä näyttää sen? Ei maksa mitään pyöräyttä siellä luo, että hienoja tuota palkintoja. Menkään katsomaan, että tuleeko teillekin sieltä jotain. Kotiin vielä vaan. Täällä on ilmasta ediä. Ilmastun sininen on paras. Onko se hyvää? Tää on aika hyvää, se ei ole liian makeeta. Heitä sit ämpeä punan. Mennä. Pitää saada tää entinen maku pois suusta. Tää maistuu vähän. Mä... Ja maistuu GFL Tropical Freeze. Mä neutralisoin mun suun. Sitten. Kokiksella. Tää maistuu paljon makeammalta. Niin kuin joltain hedelmäkarkilta. Nam nam. Mä käyn oikein. Aika hullu. Tujäpät mä bongasin ja seksikkäät varpaa. Damn. Mitä sä teet täällä näin komeiden varpaiden kanssa? En mitään. Täällä neitsi, joka on kuvaa kameralla. Aika surullista. Muun TV. Sulje Chrome. Tää on behind the scenes, me päästään varmaan muun teoreen videolle. Täällä vittu vetää palomiehiä. Tuolla vetää palomiehiä. Tänne tulee pillit päällä vaan ambulansseja. Tuolla on kans palohalta. Ambulanssi. Noni. Njää. Mitä? Hei pojat, ollaan takas one to a game. Paljonko Kela maksaa one by one? Ihan liian vähän. Vittu, että Nexus on thick. Kattokaa nyt, Oskari vaan iski nää eiden muijat täällä. Meni ottaan kuvia. Damn. Alkaa herättää, kun meillä on gaming momentit nyt menee. Tänään meillä on makapäivä. Meillä on makavippispäivä. Rajat kii. Rajat kii. Nyt lens vähän huutikset Bemarista. Tyhjentyi akku tähän näin ja me täällä näin Mondeo pelastaa. Bemari hajos. Hyvä kuvakulma. Tilatkaa hurhur. Joo. Ja Edspeaks. Puhelin soi, katsotaan nyt. Noniin. Hei, Karu, otatko tän mun pitää? Mä en malttanut ottaa voittaa absoluuttisesti yhtään, ei mitään. If you like Pornhub, you'll love Pornhub Live. Boner, boner, stoner. Nah, with my bros. Kuvaaks tää? Mikä on paras rööki? LM Sinio. Shout up sille jäbälle, joka toi mulle ilmasta Kong Strongia. Oh, mä en avannut sitä. Sieltä tulee vähän ASMR:ää. Tälleen ne vloggaa ja kuvaa. Jonni on selvästi myrkyttänyt tää. Mietitään lalla. Edspeaks. Oi, se on jo tilattu. No niin. Tää on päivittäinen muistutus, että Edspeaks pitää tilata. Mitä? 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 Pissa. Ootko sä se Jusu? En oo. Ootko sä se Jusu? Mä oon vinkari. Täällä me syödään nyt patonkia City Marketista. MP:t mulle ja Alisalon matchaavat kekpaidat. Mulla on Hello Kitty kaulakoru. Voitko sä zoomaa siihen? Toi sydän on mun lahjoittama. Siinä näkyy karvoja. Hiuksia. Venää. Moi! Ok! Täällä on Beat Saber kisa menossa ja tää jäbä vaan siis tää vetää kunnon hullu dance movei täällä lavalla. No niin, perännytään. Vittusta! Mitä vittua? Siellä se vaan menee. Nyt mä menen kotiin.
Oli 5/5. Mikä musa? Tää on sitä hip-hopia.